Tässä videossa kurkistamme syvällisemmin liidipisteiden maailmaan. Verkkosivuvierailija kerää itselleen erilaisten toimien perusteella liidipisteitä ja tietyn pistemäärän täyttyessä liidi siirtyy suoraan myynnin kontaktoitavaksi. Liidipisteytyksen taustalla on verkkosivujen pisteytys, joita voit tarkastella www-sivusto-osiosta. Täällä voit pisteyttää verkkosivusi haluamallasi tavalla. Etusivu ja muut läpikulkusivut eivät ole niin arvokkaita kuin esimerkiksi hinnasto- tai tuotesivut. Voit laittaa verkkosivusi tärkeysjärjestykseen 3 eri tähdellä. Asetuksista voit määrittää tähtien eri arvot. Tarkemmat tiedot syntyneistä liideistä näet liidit-osiossa. Automaatioiden avulla voit lisäksi pisteyttää henkilön muitakin toimintoja, kuten whitepaperin latauksen, tapahtuman ilmoittautumisen tai vaikkapa uutiskirjeen tilauksen. Valitse silloin automaatiotoiminnoista lisää liidipisteitä ja kirjoita haluamasi liidipistemäärä. Kokeile heti, miten helppoa verkkosivujen pisteytys on.